olemme kaikki samaa mikrofonia, toivottavasti ketään ei se häiritse. Päivien teemana on intohimo, ja myöskin Trykissä on pyritty hakemaan sitä intohimoa, minkä on tyrvääläisille erityisen läheistä. Ja tätä kun talvella mietittiin, niin ei ollut vaikea keksiä, että se mitä on intohimoisesti vastustettu toistasataa vuotta tällä seudulla, on myöskin niin kuin menestyksellisesti pantu, juotu, mutta myös vastustettu. Niin se on sellainen mielenkiintoinen intohimon kohde. Ja me tullaan kuulemaan tässä nyt kaksi esitystä aihepiiristä. Tyrvääläinen ja olut ensinnä lähtien hyvin kaukaa esimerkkiä. Sen jälkeen mennään tuonne vähän yli 100 vuoden takaisin aikaan, josta tämä kuva kertoo myöskin. Mutta ennen sitä pieni yllätysnumero. Mä istahdan tähän nimesti vähän kuuluu kaikenlaista massutukset ja muut hyvin läpi, niin istahdan tähän alas. Jos puhuu vähän kauempaa. Nimittäin intohimo on myös se, että joku aiempi kirjallinen teos synnyttää lisää kirjallisia teoksia tai taidetta tai musiikkia. Ja näin on käynyt viime kesän uutuuden kanssa, eli Hullun papereiden kanssa. Se on tuottanut monenlaisia valokuvataideluumia viime syksynä, mutta myöskin yhden musiikkiesityksen. Ja tämä kirjoittajalle, Mika Rautaselle, joka seturiivissä istuu, niin varmaan myöskin mieluinen yllätys, että tämä kirja on tällaista niin kuin jälkivaikutetta aikaan saanut, joka hullua hulluttaa. Niminen kappale kuullaan seuraavaksi, se on kantaesitys tälle kappaleelle. Thank you.
Mikko Ylisen taideluomus, ja Mikko on Varelian kannalta hyvin tärkeä henkilö. Hän on muun muassa nyt tämän uusimman kirjan Minuhen koko kuvituksen laatinut. Ja on myöskin ollut Varelian kirjoja oikolukemassa ja muulla tavalla. Eli hyvin monipuolinen paikallinen kyky. Suosittelen hänen taidenäyttelyissään käymistä kaikille täällä. Jaatsilla muun muassa on esillä vuosittain. Ja Anssi Puuntalo Lahetalossa on myöskin taidenäyttelyitä. Uskon, että mikä oli myöskin, varmaankin tuli yhteisymmärrystä tässä laulun sanomassa ja omassa kirjassa. Ja tässä on tämä Hullunpaperit kirja vielä, jota on muutama hassu kappale jäljellä tuolla Varelia-osastolla, että se on nyt sitten hyvin lähellä hullumaista myyntiä. Ja se on levinnyt kauimmaksi tyrväältä kaikista Varelian kirjoista. Mutta nyt seuraavaksi mennään tähän aiheeseen, joka on tänään pääaiheena, eli tyrvääläisten suhde olueen ja oluen kulttuurihistoriaa. Ja siitä meille tulee kohta ensimmäisenä kertomaan professori Unto Salo, jonka kirja Iso tammi, muistelmateos, on Varelian toiseksi uusin kirja, eikä ollut vielä kirjapäivillä esillä aikaisemmin. Eli täältä kirjasta löytyy näitä asioita, muun muassa näitä asioita, joista seuraavaksi tullaan kuulemaan. Tyrvääläinen ja suomalainen ja olut. Ole hyvä, Unto. Arvoisat tyrvääläiset ja hyvät tyrvään ystävät. Minä ikäni puolesta pyydän saada istua, että tämä tarina juoksisi vähän paremmin. Kun Marko Westerbacka parisen kuukautta vai kauemmankin sitten puhui tästä tyrvään trykistä ja sen aiheesta ja sanoi tai kysyi, että voisinko minä tulla sinne tänne jotakin saarnaamaan, niin minä sanoin, että ollut tehtävästä en tiedä yhtikään mitään, mutta jos semmoinen tarina kelpaa, jossa käsittelen, mitä suomalaiset ovat juoneet ja ryhmänneet menneinä aikoina, niin semmoisen voisin kirjoitella. Hän hyväksyi sen ja nyt minä aion sen tehdä. Kuuluuko tämä muuta? Kyllä. Tämän nimenä on Hullujen ja hurskaiden oluet ja muut juomat. Olueella on Suomessakin ikää. Kalevalaiset säkeet esittävät oluen synnyn ja paljastavat se kahdet kasvot. Humala huhusi puusta, vesikaivosta, syvästä, milloin yhteen yhymme, saamme toinen toisemme, hurskahat iloittelemme, hullut tappeloittelemme. Kun nuorena tenavana kasvoin 1930-luvun Närkälänmäessä, opin seudun vanhaa perinnettä, polvesta polveen siirtynyttä viisautta, jopa järjenvastaisia parannuksia. Enhän minä sanomusten alkua tai merkitystä kysellyt, mutta kun niitä aikuisena pohdiskelin, monet löivät minut aivan ällikällä. Niin kuin tuo ällikkäkin. En tiedä vieläkään, mikä se on, vaikka tiedän, että se kolahtaa älliin taikka aivoon. Ällikällä löi myös sanomus, hyvää kuin linnunmaito. Mitä se oikein merkitsi, kun linnut eivät imetä eikä lintuja lypsytä? Törmäsin samaan kysymykseen monen kymmenen vuoden päästä akateemikko Yhjo Toivosen kirjassa sanat puhuvat. Siitä ilmeni, että linnun maito tai linnun piime tunnettiin koko Suomessa, muun muassa Laviassa. Eräs sikäläinen sulhanen kehui morsiantaan
ei se puutu muuta kuin Jumalan armoa ja linnunmaitoa. Längelmäitä taas sanottiin, rahalla saa muuta, kaikkia muuta, paitsi Jumalan armoa ja linnunpiimää. Linnunmaito tunnettiin myös Aunuksessa ja Inkerissä, linnun taikka sirkun piimä Virossa. Sen tuntemat myös Botjakit ja Tseremissit, Itä-Venäjän sukulaiskansat, mutta venäläisetkin, jotka tarkoittivat sillä jotakin aivan mahdotonta. Ranskassa ja Italiassa jokin täysin mahdoton rinnastettiin kananmaitoon, mutta klassisessa latinassa ja kreikassa kananmaito merkitsi jotakin poikkeuksellisen hyvää, samaa kuin linnunmaito nälkälässä. Nälkälänmäen linnunmaito palautuukin siis ainakin 2000 vuoden taakse. Se on todella vanhaa kulttuuria. Mutta palautuu vielä kauemmaksi. Kyseessä on nektar, jota Kreikan jumalat joivat ja pysyivät jätejuoina. Nektar merkitsi ei kuolemaa, kuolemattomuutta. Kreikalaisten eepos Odysseja kertoo, että Zeus isä lähetti tavan takaa 7 kyyhkystä noutamaan jumalille nektaria, elämän vettä. Kyyhkyset lensivät linnunrataa pitkin 7 tai 9 taivaallisen meren ylitse maan ääriin, sillä elämän vettä saatiin maata ympäröimästä virrasta, okeanuksesta, muinaissuomalaisten Sarajoesta. Kun Odysseja kirjoitettiin suullisesta perinteestä säilyneenä muistiin 7. tai 8. vuosisadalla ennen ajanlaskuvaihdetta, myytti palautunut siis Kreikan klassista aikaa vanhemmaksi, ellei sitten suorastaan toisen esikristillisen vuosituhannen lopulle 1100-luvulle Troijan sodan aikaan. Silloin Kreikassa ja Vähä-Aasiassa elettiin pronssikauden loppuun. Mutta arkeologiset kiitteet vievät nektarmyytin ja linnunmaidon vielä paljon vanhemmaksikin. Siihen viittaavat linnunmuotoiset tai lintukohdisteiset saviastiat, sillä linnuthan tuota nektaria eli linnunmaitoa toivat. Vanhimmat lintuastiat ajoittuvat Euroopassa jo 5. vuosituhannelle ennen ajanlaskuvaihdetta. Ja niiden mukaan tietysti myyttikin. Suomessakin myytti löytää, ihme kyllä, tunnetuja vuoden 4000 tienoilla, varsinaiskampakeraamisen aikana. Sitä todistavat vesilinnun kuvat, joita kampaleimoilla painettiin koristefriiseiksi komeimpiin kampakeraamisiin astioihin. Nuo linnun kuvat julistivat, että astian sisällys oli yhtä hyvää kuin nektar, hyvyydessään kuin elämän vettä eli linnunmaitoa. Todellisuudessa se oli varmaankin mehiläisten keräämästä medestä käytettyä alkoholipitoista metua, vanhinta humaluttavaa juomaa, mitä muinaissuomalaiset tunsivat. Professori Heikki Ojansuu, tyrvääläinen kielen tutkija, on selittänyt, että juomanimi metu on mesisanan diminutiivi, hellittelymuoto. Sen U-johtimella on siis samanlainen hellittelyn merkitys kuin vauvan hampaasta käytetyssä sanassa hampo tai leikkikalutermissä paiju tai karitsan hyväilynimessä karu tai maijan hyväilynimessä maiju. Elämänvesi tunnetaan myös kalevalaisista säkeistä. Kun Tuonelan märkähattu paimen oli ampunut lemminkäisen kuoliaksi Tuonelan virtaan, lemminkäisen äiti haravoi virrasta poikansa jäsenen ja liitti ne yhteen. Mutta ei saanut henkiä. Niinpä hän pyysi mehiläistä tuomaan vettä 9,5 meren takaa, siis taivaan eli ilmankannen takaa. Sinne mehiläisen oli lennättävä ylitse kuun, alatse päivän, Otavaisen olkapäissä. Sieltä mehiläinen toikin voidetta, nektaria eli linnunmaitoa, ja kun äiti oli poikansa sitä voidellut, lemminkäinen heräsi henkiin.
Voiteen täytyy olla siis elämän vettä, latinaksi aqua vitae. Tästä latinalaista nimitystä johtuu suomen kielen akaviitti, jolla alkoi minun nuoruusvuosinani erästä viinan sanoinnosta. Tällaisesta ihmejuomasta kertoo myös seitsemän veljestä, tarkoittain tosin olutta. Jukolan nuoret veljekset äkkäsivät kerran riihen alta männistömuorin kananpesen ja pistelivät munat parempiin suihin. Mutta varkaus tuli ilmi ja veljekset pakenivät äiti viuhuvaa ruoskaa korven komeroihin. Sieltä etsijät heidät löysivätkin kaukaa suon laidalta Juhani loilutti. Elettiin jo ennenkin, vai ojan takan oltiin, ojapuita poltettiin ja ojast oltta juotiin. Juhanin loilutus tuntui ensin aivan mielettömältä, sillä olihan jokainen paikka jostakin katsottuna ojan takana. Ja miten olutta voitiin juoda ojasta ja miten ojapuut märkinä palaisivat. Sitten älysin, että säkeet julistivat ikivanhaa maailmankuvaa. Sen mukaan oja olikin maailman raja, maata ympäröivä okeanusvirta, maailman virta, johon taivaan reuna laski. Taivaan äären takana olivat autuaiden saaret, joiden rantaa elämänvesi linnunmaito puhteli. Juhanin laulussa se oli tosin olutta, mutta sekin takasi kuolemattomuuden. Laulu oli siis ajalta, jolloin suomalaiset olivat jo oppineet panemaan olutta, kuten vanha oluttermi kuuluu. Kun olut oli maallisista juomista kaikkein voimakkainta, lavulu rinnasti sen elämän veteen linnun maitoon. Olutta opittiin Suomessa panemaan ilmeisesti ja pronssikaudella aikana noin 1500–500 ennen ajalaskuvaihdetta. Olut tuntuu siis palautuvan runsaan 2,5 vuosituhannen taakse, sanokaamme vaikka Rooman kaupungin perustamisaikaan. Oluen opittivat rannikon suomalaisille heidän rannoilleen Ruotsista muuttaneet kantagermaanit. Heiltä lainattiin myös nimitys Mallas. Se merkitsi Mallassa on löydyssä idolle kehittynyttä jyvää, joista oluen ydinneste vierre valmistettiin. Haluttua juovuttavaa juomaa siis opittiin Suomessakin valmistamaan viljajyvistä, vallankin ohrasta, joka sopi tarkoitukseen parhaiten. Medusta, vanhimmasta mesipohjaisesta alkoholijuomasta, oli kenties siirrytty viljapohjaisiin jo paljon aikaisemmin. Olisiko syynä ollut se, että villimehiläiset olisivat ilmaston kylmettyä kuolleet Suomesta sukupuuttoon? Meillä ei tosin ole varsinaisia tietoja siitäkään, lentelikö Suomessa villimehiläisiä jo aikaisemmin. Mutta kun täällä kasvoi jo 4. vuosituhannalla jalopuulehtoja, arvelen, että villimehiläiset lentelivät niissäkin. Olen jopa ajatellut, että varsinaiskampakeräämisen kulttuurin kukoistus, siis 4. vuosituhannen alkupuolella, perustui osaksi juuri mesijuoman, medun, valmistamiseen ja kauppaan. Silloin näet Suomessa valmistettiin koko esihistoriaan kuumeimmat saviastiat. Ja eräät komeimmista koristettiin linnun maitoa julistavin vesilintofriiseen. Nämä julistivat juoman siis jopa elämän vedeksi. 4. vuosituhannen lopulla, puolisen vuosituhatta myöhemmin, kampakeräämisiä ruukkuja lakattiin kuitenkin valmistamasta. Koko kulttuuri koki raskaan takaiskun, kun tänne Baltiasta levinnyt vasarakirveskulttuuri valtasi satakunta kilometriä leveän rannikkovyöhykkeen, ehkä jopa leveän. Vasarakirvesheimot toivat mukanaan aivan uuden kulttuurin. He muun muassa joivat hienoista nuora- ja piirtokoristeista savipikareista,
tuntematonta juomaa, kaljaa, jota valmistettiin viljasta. Kalja on näet kantaeurooppalainen lainasana, kuten kielen tutkija Petri Kallio on perustellut. Kalja näyttää siis korvanneen medun ja täyttänee vasarakirveskulttuurin hienot pikarit suunnilleen 5 vuosituhatta sitten. Kaljakin oli aluksi ja pitkäänkin juhlajuoma. Tiedämmekö, mitä vasarakirveskansa juuri 5 vuosituhatta sitten? Uskon, että tiedämme ainakin yhden juhlakohteen. Se oli aurinko silloisten suomalaisten päivillä. Meillähän on vieläkin päivänpaiste. Kalevalainen runoperinne tuntee näet päivölän pidoiksi, jumalisten juomineeksi nimitetyn juhlan. Päättelemme tämän nimityksen palautua vasarakirveskulttuuriin, sillä eräät tämän kulttuurin hienoista pikareista, niin sanotuista nuorapikareista, on pohjat ja seinän taitteesta koristettu sädemäisillä ripsuilla. Kun tällainen pikari kohotettiin juhlille, pohjasta paljastui säteilevän auringon kuva. Tulkitsin tämän todisteeksi kalevalaisten säkeiden kertomista Päivölän pidoista. Itse myytin muinaissuomalaisille olisivat omaksuneet vasarakirvesheimoilta, siis kantaeurooppalaisilta, ja siirtäneet sen nimen kalevalaisiin säkeihinsä, kun oppivat niitä sommittelemaan. Eikö olekin ihmeellistä, että myytti Päivölän pidoista voidaan nuorapikarien ja kalevalaisen perinteen nojalla päätellä 5 vuosituhannen ikäisiksi, siis Egyptin pyramidejakin vanhemmaksi. Alkuperäiset juomat olivat tietysti mielennostajia, mietoja huumeita, ja niitä käytettiinkin kaiketi vain juhlissa. Kun muinaissuomalaisten varhaisi viljakasvi ohra soveltui etenkin kaljan valmistamiseen, on lähellä ajatus, että ohraa alettiin viljellä juuri juhlajuoman tarpeeseen, mutta suoranaista tietoahan meillä ei asiasta ole. Tähän käsitykseen sopii hyvin kuitenkin se, että vasarakirveskulttuurin myöhäisseuraajilta, kantavalttiloisilta, joita asui Suomessa vielä 3. esikristillisen vuosituhannen puolimaissa, opittiin myös hiivan käyttöä. Hiivaa tarvittiin juuri kaljan tekoon, mutta kyllä yksinkertaisen leivänkin pyrsän leipomiseen. Kaikki 3 termiä, hiiva, kalja ja pyrsä, ovat näet lainoja kanta-Euroopasta tai sitä seuraavasta kantavaltista. Vaikka vanhimmat viljojen siitepölyt ajoittuvat Suomessa vasta vuoden 2000 ennen Kristuksen tienoille, kielihistoria viittaa siihen, että muinaissuomalaiset joivat kaljaa jo lähes 5 vuosituhatta sitten. Juomat ovat nekin olennaista kulttuurihistoriaa. Mutta ei juomien merkitys kaljaan, juomien kehitys kaljaan pysähtynyt, sillä juhlajuomana sen syrjäytti uusi juoma olut. Senkin nimi on lainasana. T-luvustaan päättäen kantagermaaninen ja todennäköisesti pronssikautinen. Pronssikauden lopulla, noin 800-600 ennen Kristusta, Suomessa poltettiin savesta hienojen metallisten pöytäastioiden jäljitelmiä. Näitä saviastioita lienee käytetty esikuviensa mukaisesti ollut juhlissa ja käytettiin runsas vuosituhat myöhemminkin. Ollut juhlat jatkuivat näet historialliseen aikaan. Mikael Agricola kuvasi vuonna 1551 julkaisemansa virsikirjan runoasuisessa alkupuheessa karjalaisten kylväjuhlaa seuraavien sanoi säkeen. Ja kun kevät kylvä kylvettiin, silloin ukon malja juotiin.
siihen haettiin ukon vakka, niin juopui piika että akka. Sitten paljon häpiää siellä tehtiin, kuin sekä kuultiin että nähtiin. Agrikola mukaan siis karjalaisten kyljejuhlissa vakoissa juotiin olutta ukkosen jumala ukon kunniaksi. Tietysti sitä voitiin hörpätä vakankin reunasta. Vakat osattiin jo silloin tiivistää vedenpitäviksi, mutta paremmin ryyppyastiaksi sopi kuitenkin savimalja. Nimitys malja on Jorma Koivulehdon mukaan lainattu germaaneilta, mutta sen iästä on, lainan iästä on erilaisia käsityksiä. Arkeologiassa nimitystä malja tuntuisivat vastaavan sekä myöhäisbronssikauden matalat saviastiat että samanlaiset vanhemman roomalaisajan 50-200 muodot. Mutta samantapaisia mallia, savimallia käytettiin vielä viikinkiajallakin 800- ja 900-luvulla. Ilmeisesti maljat olivat rituaalisidonnaisia ja pysyivät jokseenkin samanlaisena melkein 2000. Hyvät kuulijat, arvelen, että ainakin vanhimmat teistä muistavat Kallion runon Sirkka, jonka Armas Järnefelt sävelsi mieskuorolle. Mainitsen sen tässä lopuksi, koska se viittaa vanhoihin juomiin. Sirkka lauloi lystiksensä oman intonsa ilossa, huviksensa hyräili metisellä mättähällä simakukkien seassa. Sen metinen mätäs ja simakukat viittaavat siis meidän vanhimpaan juhlajuomaamme metuun. Sirkkat eivät tosi mettä keränneet, mutta mehiläiset kyllä. Ja ne keräsivät mettä myös uudemman mesijuoman siman aineeksi. Sima on näet mesijuoman uusi nimi. Sen ruotsin kielen nimi on mjöd ja sekin on lainattu Suomeen adjektiivina mieto. Mietoahan sima oli ja on verrattuna olueen, viiniin ja viinaan. Se oli kuitenkin suloista, kuten tytöistä käytetty simasuu osaltaan osoittaa. Mutta miehen köriläät vaatiat vahvempia prosentteja ja niitä he täällä vanhassa tyrväässä saivat myöhemmin tyrvään olutehtaan tuotteista. Kiitos historian, niin meillä ei ole Tyrvään metutehdasta, eikä Tyrvään kaljatehdasta, vaan Tyrvään oluttehdas. Ja tämän oluttehtaan vaiheista ja omistussuhteista ynnä muusta asiaan liittyvästä, niin seuraavaksi sukututkimuksen intohimoinen harrastaja Anne Metsäpuro tulee meille kertomaan. Ole hyvä. Arvoisat tyrvääläiset, kunnioitettavat kiikkalaiset, karkkulaiset kekkeruusit, kuittislaiset ja muumaalaiset. Mä kerron teille vähän tämän Tyrvään olutpanimon eli Brykin omistajista ihan tosiaan täysin sukututkimusharrastuksen ja harrastajan näkökulmasta. Olutta on aina tosiaan tehty ja se, että milloin vati tarpeeksi, milloin myyntiin ja se, että oluen pano vapautettiin 1807 ja olutta sai sitten panna niin paljon kuin halusi, kunhan ilmoitti maistraatille ja maksukaupungille ja valtiolle säädetyt maksut. 1859 vapautettiin maakauppa, eli käsityöläiset sai harjoittaa ammattia myös maaseudulla. Sitten 1868 julkaistiin elinkeinoasetus, joka poisti ammattikuntalaitoksen
Ja vuonna 1979 säädettiin elinkeinolaki, joka toteutti täydellisen elinkeinovapauden. Jokainen täysi-ikäinen sai harjoittaa mitä tahansa haluamaansa ammattia, luvallista ammattia siis. Myös perustaa oli ollut panimoita. No tämän Rykin tarina, niin tämä alkaa itse asiassa Porista. Poriin oli tullut Ruotsista oluenpanija vuonna 1934, siis nyt puhutaan 1800-luvusta. Sen takia mä en sano jatkuvasti joka väliin, että 1800, kun tämä on 1934, syntynyt Gustav Johansson. Hän oli 3 vuotta Kristiinan kaupungissakin ollut panimossa töissä ja meni siellä myös naimisiin porilaisen Amanda Wilhelmina Södermanin kanssa. Amanda Wilhelminan isä oli Pomarkussa syntynyt, sittemmin Porissa vaikuttanut kauppalaivan merimies Henrik Söderman. Hänen äitinsä oli porilaisen porvarin tytär Wilhelmina, omaa sukua Rosendahl. Juu, ei ole Tampereen Rosendahlille sukua, mä tarkistin. Isä Henrik kuoli 46 tapaturmaisesti. En tiedä mitä tapahtunut, en saanut selville. Luki vain, että tapaturmaisesti oli kuollut. Äiti meni uudelleen avioon, mutta jäi sitten jo toistamiseen leskeksi 51. Veri oli kumminkin mitä ilmeisemmin ihan hyvin toimeentuleva. No sitten kun nämä tuli tosiaan toi Amanda Wilhelmina ja Gustav Johansson, niin ne tuli takaisin sieltä Kristiinan kaupungista Poriin, niin Wilhelmina, tämä äiti ja sitten sanoi, niin tämä vävypoika Gustav Johansson, niin ne perusti yhteisen panimon Poriin ja se perustettiin 1869. Heidän olutpanimoaan sanottiin joko Södermans Bryggeri tai Johanssons Bryggeri. Ja tehdas on myös mainittu nimellä Sjömans Enkka Wilhelmina Södermans Ölbryggeri. Eli mierimiehen leski Wilhelmina Södermanin oluttehdas. Oli nimi virallisesti ihan mikä tahansa sitä johtaja hoiti oluenpanija Gustav Johansson. Mielenkiintoinen yksityiskohta on, että heidän oluttansa ei pullotettu, vaan myytiin ainoastaan tehtaan omassa anniskelupaikassa, joka oli myös lukusali. Eli siellä sai lukea kirjoja ja samalla vähän ottaa olutta. Omistajat myivät tehtaan 77 laitteina ja varastoineen. Musta Gustav jäi tehtaalle oluen panijaksi. Tehdas vaihtui uudelleen omistajaa 79, jolloin Gustav jäi edelleen oluen panijaksi ja isännöitsijäksi tehtaalle. Vain muutama kuukausi myöhemmin Gustaville tapahtui tehtaalla onnettomuus, kun taskussa ollut pistooli laukesi ja osui Gustavia vatsaan. Hän kuoli Porissa 12.3.80. Eli hän kuoli 80. Amanda Wilhelmina allekirjoitti 6.8.1881 25 vuoden vuokrasopimuksen oluttehtaan tontista Tyrvään Marttilan kylässä Hopuntalon maille. Ja mitä ilmeisemmin sen jälkeen pisti alulle olutpanimon rakentamisen, koska mä haluaisin totta kai ensiksi pitää vuokrasopimusten. Kun oluttehdas oli valmis, hän pakkasi kimpsut ja kapsut ja mukulat ja muutti Tyrväälle joulukuussa 1983. Panimo oli aloitettu rakentaa jo 1980, joten mitä ilmeisemmin Alanda ja Gustav olivat yhdessä pistäneet sen alulle. Timo Jokiaro, joka on kirjoittanut Tyrvään oluttehdas nimisen kirjan, kirjoittaa, että Porista olisi tullut Eliel Johansson ja perustanut Tyrvään oluttehdas nimisen panimon, mutta vahvistusta tälle mä en löytänyt. Kruunuvourin arkisto paloi 1918 kauppalan palossa, joten se siitä, jatketaan Alandasta. Amandalla ja Gustavilla oli 3 tytärtä. Niitä oli pari muutakin mukulaa, mutta ne kuoli lapsena.